Vuonna 2021 meidän arkea sävytti useat tietoturva- ja kyberhäiriöt. Muun muassa verkkopankkitunnuksia kalastelevat huijaukset tuli mahdollisesti jopa jäädäkseen. Viime vuonna suomalaiset menettikin näissä yhteyksissä yhteensä 10 miljoonia euroa rikollisille. Ja samalla lähes jokaiselle tuli tutuksi tekstiviestit, joita käytettiin Flubot-haittaohjelman levittämisessä. Erilaisia ajankohtaisia teemoja hyödyntäen rikolliset houkutteli näiden viestien vastaanottajaa asentamaan puhelimensa haittaohjelman. Ja tämmöisen huijauksen uhriksi voikin joutua melkein kuka tahansa, ja siksi on tärkeää, että jokainen meistä auttaa läheisiään jakamalla tietoa näistä huijauksista, esimerkiksi sosiaalisessa mediassa, ja yrittämällä huolehtia myös heistä, joita sähköinen tiedon välitys ei välttämättä tavoita. Arjen sujuvuuteen vaikuttaneet kyberhäiriöitä nähtiin ympäri maailmaa, ja tämä teema näkyy myös kotimaisessa mediassa. Ja on hyvä muistaa, että nämä kyberhäiriöt ei välttämättä kunnioita valtioiden rajoja, ja siksi niiden vaikutuksia voidaan nähdä myös täällä Pohjolassa. Esimerkiksi ihan tuossa meidän naapurissa Ruotsissa Coop päivittäistavaraketju joutui kesällä sulkemaan myymälänsä hetkeksi kyberhyökkäyksen vuoksi. Ja ihan tuorein tapaus, joka järisytti vähän aikaa koko internettiä, liittyy meidän antamaan varoitukseen Log4j-komponentin haavoittuvuudesta. Tämä haavoittuvuus oli ikään kuin internetin yleisavain, ja sen vakavuutta voidaan ehkä verrata vuonna 2017 levinneeseen WannaCry-haittaohjelmaan. Tämän komponentin haavoittuvuus tuli tietoon vähän poikkeuksellisella tavalla pelaajayhteisön kautta, ja samalla se kyllä myös vaaransi muun muassa 100 miljoonan Minecraft-pelaajan tietoturvan maailmanlaajuisesti. Ja koska tietoturva ja kyberturvallisuus koskee yhä useamman ihmisen arkea, myös me Kyberturvallisuuskeskuksessa etsitään koko ajan sellaisia tiedotuskanavia, jotka tavoittaisi mahdollisimman monia. Ja loppuvuonna me alettiinkin tiedottaa laajoista kaikkia suomalaisia koskevista tietoturvahäiriöistä 112 Suomi-sovelluksen kautta. Vuoden aikana myös sääntelyrintamalla oli kiireistä. Valtioneuvosto antoi periaatepäätöksen tietoturvan ja tietosuojan parantamiseksi yhteiskunnan kriittisillä toimialoilla. Sen myötä kaikille kriittisille toimialoille halutaan säätää lakisääteisiä tietoturvan vaatimuksia, ja myös niihin liittyviä tietojärjestelmiä tulisi arvioida ja auditoida nykyistä kattavammin. Samoin viime vuonna laaditussa kyberturvallisuuden kehittämisohjelmassa määritetään keskeisiä toimenpiteitä kyberturvallisuuden parantamiseksi koko yhteiskunnassa. Siinä nostetaan esille muun muassa kyberturvan tuominen osaksi peruskoulu- ja lukio-opetusta, mikä on äärettömän tärkeää, ettei osaamisvelkaa pääse syntymään. Verkkojen vakavien vikatilanteiden määrä Suomessa jatkoi laskusuunnassa, ja tästä voidaan ehkä rohkeasti päätellä, että näistä verkosta vastaavat toimijat ja heitä tukeva sääntely on myös oikein hyvällä polulla. Meidän toiminta painottuu nykyään yhä enemmän vakavien kyberhäiriöiden ennaltaehkäisyyn. Ja tässä työssä auttaa se, että sekä Kyberturvallisuuskeskus että meidän loistavat asiantuntijat tunnetaan entistä paremmin. Ja tätä tunnettuutta onkin onnistuttu kasvattamaan. Ja siitä kertoo esimerkiksi somekanavien seuraajamäärien kasvut ja meille tulevien haastattelupyyntöjen määrä. Keskustelu kyberturvallisuudesta somessa, niin Facebookissa, Twitterissä, Instagramissa kuin perinteisessäkin mediassa on ollut aktiivista. Meidän käsittelemien tietoturvatapauksien määrä kasvaa vuosi vuodelta. Vuonna 2021 me käsiteltiin 10 000 tietoturvatapahtumia manuaalisesti ja vielä 200 000 automaattista päälle. Ja vaikka nämä luvut tuntuu suurilta, niin ne on itse asiassa hyvä juttu, koska me pystyttiin niiden kautta ennaltaehkäisemään merkittävä määrä tietoturvaongelmia ennen kuin ne sai vakavamman muodon. Ja tästä voidaan tietysti päätellä, että mediassa ja meiltä ulospäin lopulta näistä näkyy vaan jäävuoren huippu. Ja jotta kaikki ei olisi ihan pelkkää häiriötä, niin vuoteen 2021 kuului myös juhlaa, kun meidän CERT-toiminto täytti 20 vuotta. Virallisesti CERT-FI aloitti toimintansa tammikuussa 2002. Suomi on ollut tietoturva- ja kyberturvallisuuden suunnannäyttäjä jo pitkään, ja tästä on kiittäminen
tietysti paitsi kyberturvallisuuskeskusta, niin myös meidän toimintakentän toimijoita. Ja tämä haaste, me halutaan tietysti ottaa kyberturvallisuuskeskuksessa vastaan myös vuodelle 2022. Ja toivotaan, että mahdollisimman moni muukin sen tekee.